Bö. No niin, auto- ja liikennetoimittajien koeajopäivän liukuhihna koeajot jatkuu ja tällä kertaa meillä on alla uudistettu Porsche Taycan 4S. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. No päällisin puolihan tässä nyt ei äkkiseltään en huomannut mitään päivitettyä, muuta kuin että noissa vanteissa oli nyt tällainen korinvärinen rinkula tuossa ulkokehässä. Et sikäli kyllä, mitä sitä nyt hyvää muuttamaan, niin onhan tää nyt yksi kauneimpia sähköautoja edelleenkin. Et kyllä tää on vaan niin Porsche. Tää on niin kaunis tää ulkonäkö, että vaikka tää muuten on tosi inhottavan epäkäytännöllinen, tää on matala, tänne on todella vaikea tulla kyytiin, pienet etuovet, matala ovi tai istuinasento, leveä kynnyskotelo, ja se kaikki hankaloittaa tällaista päivittäistä autosta sisään ja ulos liikkumista, mutta kyllä mä olisin valmis ottamaan sen iskun vastaan, jos tarjottaisiin tällaista autoa vaikka vähän pidempää koeajoa, niin onhan tää nyt kuitenkin aika makea. No mikä tässä nyt sitten on uutta, niin kulutustahan on nyt sitten ilmeisesti vähän saatu kutistettua ja sehän meitä nyt tietysti kiinnostaa heti ensimmäisenä, jos mä nyt vaan osaisin sitten etsiä täältä tämän kulutuslukeman, mutta ainakin nyt tämä näyttää tuossa kuljettajan näytöllä, että maksimi pikalatausteko tällä hetkellä olisi 140 kilowattia. Ja nyt meillä on 45% akkukapasiteettia täynnä, eli aika reipasta vauhtia saatas, mutta sehän on ihan tyypillistä näissä 800 voltin järjestelmän autoissa, että lataustehot on sitten, voi sanoa, niin kuin tuplasti paremmat kuin 400 volttisissa. Toimintasäde on nyt tällä hetkellä 224 kilometriä, eli se olisi silloin kyllä aika hyvä, jos ajattelet, että puolet akusta on käytetty ja ton kertoo nyt vähän reippaalla 2, niin se olisi yli 450 kilometriä. No on, tässä on kyllä myös aika iso akku, mutta kuitenkin niin vaikuttaa sille, että parannukset todellakin on parantanut toimintamatkaa ja nyt on kyllä sen verran leveä auto, että mahutaankohan me menee tästä ohi, ettei pudota samalla asfaltilta. Onneksi on myös aika leveät renkaat. Ja kyllä! Siinä pikkusen jopa takapyörä antoi hieman pyörähtää tyhjää ennen kuin sitten etupää otti enemmän ohjaksia käsiin ja lähdettiin ripeämmin eteenpäin. Eli kyllähän tämä kulkupuoli on tässä 4S-mallissakin aika kohdallaan, vaikka ei ole vielä mistään turbosta tai Turbo S:stä kyse. Aivan riittävä kyllä tällaiseen suomalaiseen liikenteeseen. Täällä sisällä niin mä en kyllä huomaa tässä nyt mitään uutta. Olisiko täällä käyttöliittymässä jotain pieniä muutoksia tullut, mutta hyvähän se niin kuin oli alun perinkin, että voisiko tää vähän nopeutunut tää käyttö. Kyllä pelottavan kovastihan tää lähtee, ei siitä pääse mihinkään. Ja mikäs meillä on nyt ajomoodi täällä, normal. Nyt on Sport ja Sport Plus on päällä. Ja nyt saadaan vähän ääniäkin lisää. Ja no tää taas päästään varmaan tähän ikuisuuskysymykseen, että kuuluuko sähköautosta kuulua moottoriääniä. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että kyllä se on kiva, että voi kuljettaja valita, kuuluuko niitä vai ei. Useimmissa autoissahan ei tällaista valitaa voi tehdä, vaan ne on sitten aivan hiljaisia. Ja se varmasti monen korvaan miellyttääkin se hiljaisuus. Mutta kyllä mä ainakin nautin siitä, että mä kuulen sen auton, miten se vastaa siihen mun käskytykseen. Ja se myös niin kuin antaa lisäinformaatiota sen auton sen hetkisestä käyttäytymisestä. Nyt kyllä täytyy sanoa, että kun tästä äänimaailmasta puhutaan, niin kyllä tässä on aika kova tämä rengasmelu edelleen, että sille nyt ei ole pystytty tekemään mitään, koska rengasleveys on todella julma tällaisessa, voisi sanoa, että melkein supersähköautossa. Ja myöskin etäisyyttä, ihan fyysistä etäisyyttä niin kuin renkaasta kuljettajaan on sitten paljon vähemmän kuin jossain korkeimmissa autoissa, niin sinne on vaikea sitten rakentaa näitä äänieristyksiä samalla tavalla. Ja ne mekaaniset äänet kulkeutuu sitten paremmin. Kyllä tämä auto saa aina vähän sellainen sydämen pamppailemaan sellainen hyvällä tavalla.
ei sydänkohtaus, vaan enemmänkin sellainen vaaleanpunainen sydän. Nyt koitetaan tehdä tästä tällainen näpsäkkä U-käännös, ja kyllähän tää nyt ihan kohtalaisen hyvin kääntyy, vaikka onkin aika isosta autosta kyse. Noin ripeä kiihdytys 60 kilometriin. Aina tää auto on sen vaivan arvoinen, mitä tää sisäänpääsemisen jumppa vaatii, niin kyllä tää sitten palkitsee tää mahtava penkki ja hyvä ajoasento. Tää on kyllä ihan ehdottomasti näitä parhaita jakkaroita, mitä näissä nyt, tässä ei nyt taida edes olla vielä mitenkään ne parhaat penkit, että sitten siinäkin on vielä valinnanvaraa. Ja tässä on myös sähköllä säädettyä tätä istuinosan pituutta, ja kyllä löytyy nimittäin meikäläisellekin hyvät asennot tässä autossa, että on se kumma, että jotkut vaan osaa ja toiset ei. Se ei ole varmasti monesta kymmenestä millistä kiinni esimerkiksi nuo penkin säädöt, että miten se voi olla, että niitä ei sitten saada laitettua kaikkiin autoihin niin, että saisi hyvän ajoasennon. No tässä nyt kyllä tämä ohjaustuntuma on niinku ihan omaa luokkaansa nyt tänään. No, tämä on 4. koeajoauto ja voi sanoa, että tämä on ihan mahtava. Ei voi tarvitse puhua erikseen mistään sporttisuudesta, se on aina läsnä tässä autossa. Että laitetaan nyt tuonne range-moodeen, niin ei tämä silti huonoksi muutu tämä ohjaus. Että todella tarkka ja nopea ja ei minkäänlaista kallistelua tietysti. Kun on kyse leveästä ja matala profiilisilla renkailla varustetusta Porschesta, niin mitä muuta voi odottaa? Kuljettajan ajonautinto on kyllä ihan taas kohdallaan. No niin, nythän tää löytyy täältä tää keskikulutuskin. Täällä on nyt ajettu tänään 4 tuntia 49 minuuttia, 226 kilometriä, keskikulutus 24,3. Erittäin hyvä, koska siinä aikaisemmassa versiossa niin sehän lähenteli sitä 30 melkein ajossa kuin ajossa, niin nyt on tultu monta kilowattituntia alaspäin ja sehän tekee tietysti tuolle toimintamatkalle toivottua lisää. Tämä on kuitenkin tällainen GT-luokan matka-auto, eli pitkiä matkoja reippaalla nopeudella, mitä nyt tietysti Suomessa ei pysty tekemään, mutta varmaan Keski-Euroopassa pystyisi semmoista matkan taittamista tekemäänkin, niin kyllä tämä sen mitä mulla on tästä autosta kokemuksia edellisiltä koeajoilta, niin tää vaan paranee, mitä kovempaa täällä pystyy ajamaan. Ei tää huono tässä hiljaisessakaan menossa ole, mutta nyt ehkä tää jäykkä alusta ja kovat rengasäänet sitten korostuu, että kun päästään vähän kovempiin nopeuksiin, niin sitten se auto pääsee niihin olosuhteisiin, johon se on niin kuin ensisijaisesti suunniteltu. Ei tää mikään kaupunkikärry ole alun perin ollutkaan eikä tule olemaan. Vaikka nyt kulutusta onkin saatu pienennettyä. Vielä saadaan tähän yksi kiihdytys ennen kuin joudutaan palauttaa tämä auto. Tosin vastaantulijan perä tulee vastaan aika nopeasti, etteihän tässä nyt montaa sekunnin murto-osaa pysty kaasua pitämään pohjassa. Mutta pahoittelen taas heidän puolestaan, jotka ei ymmärrä arvostaa auton kiihtyvyyttä. Mä sitä arvostan, mulle se on elämyksellistä ja tässä autossa nyt on vielä tämä toimintasädekin suuren akku ja pienentyneen kulutuksen ansiosta nyt parantunut, niin kyllä tässä alkaa olla aika lailla hyvin ominaisuudet kohdalla, että se oli kyllä selvästi liian kova se kulutus siinä aikaisemmassa versiossa, että hieno juttu, että mennään oikeaan suuntaan kulutuslukemien suhteen. Mutta käy kommentoimassa, mitä tykkäsit uudesta Porsche Taycan 4S:stä, mitä mieltä sä oot tästä ulkonäöstä. Ja käy myös tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut. Se olisi tärkeää tämän kanavan uskottavuuden ja toiminnan kannalta, että saadaan mahdollisimman paljon uusia tilaajia. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!